Oikein 6. 50. Pikku nyppy ja vasen 2. Älä 70. Oikein 2. Oikein 2. Vasen 2. Pitkä. Aukee. Vasen 4. Suoraks yli. Vasen 5. Pitkä. Kirraa. Oikein 4. Terävä 160. Yli. Vasen 6. Oikein 3. Lyhyt. Huomio. Vasen 3. Pitkä. Kirraa. Yli. Oikein 1. Aukee kirraa. Oikein 6. 50. Pikku nyppy. Ja vasen 2. Älä 70. Oikein 2. Oikein 2. Vasen 2. Pitkä. Aukee. Vasen 4. Suoraks yli. Vasen 5. Pitkä. Kirraa. Oikein 4. Terävä 160. Yli. Vasen 6. Oikein 3. Lyhyt. Huomio. Vasen 3. Pitkä. Kirraa. Yli. Oikein 1. Aukee kirraa.